Ihmiset, jotka on kuunnellut sitä 80-luvun thrash metallia, niin ne kyllä sieltä pystyy pongaamaan ne influenssit. Nyt lähti käsistä. Nyt meni domina väärään kurssuun. Hei, mutta moni bändi ei kuitenkaan uskalla aukastaa nykypäivänä suutaan. Joutuu kaiken maailman pannalistoille ja muuta. Mitä tästä haluatte sanoa? Jos eka biisi kuitenkin pistää asiat selväksi, niin voit sä tiivistää, mitä te haluatte selittää? Tiivistää se hyvin. Kirkko ja valtio on erotettava toisistaan, ja sen jälkeen, kun ne on erotettu toisistaan, niin kirkko on tuhottava. Kirkon omaisuus jaetaan valtiolle, jaetaan se Suomen köyhille. Kirkko on kuitenkin yksi Suomen rikkaimmista instituutioista, mitä löytyy. Kuka ei ikinä puhu siitä. Ja mun mielestä on siis suorastaan mielisairasta, että Suomessa yritykset maksaa kirkollisveroa. Mitä helvetin tekemistä niillä on jonkun Jeesuksen kanssa? Voitko sä kuvitella, paljon esimerkiksi Nokia maksaa vuodessa kirkollisveroa? Mä yhtään ihmettelen, että täältä on niinku yritykset lähdössä jonnekin Viroon tai muualle. Eli toi kirkon ja uskonnon risti siitä. Siis nimenomaan se on semmonen, mitä ei pitäisi olla. Se tässä maassa on mättänyt niin kauan, kun mä oon ollut olemassa. Mutta ei kuitenkaan pelkästään kristinuskonen vasten juttu. Mie tietysti mielessä sataisit kerran sanoa, että myös jopa niinku black metal tavallaan, jos joku ajattelee sitä uskonnollisen juttuna, niin aivan, siis tottakai jos, siis palvohan jotkut koira paskaakin, saatana. Se on just niinku tämmöstä, että sinne mennään tässä niinku tietyn rajan yli, täytyy sitten niinku, se menee niinku aivan käsittämättömäksi. Ja siis mua harmittaa se, että Suomessa, siis paljon se nyt oli lehdessä, oli, että 89% kuuluu suomalaista kirkkoon. Kiitos, ei. Ja silti siellä käy kuitenkin kirkossa alle 9% kansasta. Jos mä haluaisin nähdä sen, että suomalaiset ottais itseään niskasta kiinni ja eroais kirkosta. Se lähettäis semmosen viestin nimittäin kirkolle sitten, että ehkä se saatais viimeinkin kirkko ja valtio erotettua toisesta. Sitten me päästäis myös eroon pakollisista aamunavauksista koulussa. Kaikesta muusta. Niin. Mut nyt jätetään, en ole epäkohteessa, mutta asia sikseen, nimittäin käytiin ampumassa. Tällä levyllä, mä en tiedä näkyykö sinne ihan teille asti, mutta esimerkiksi sisäkannen kuvissa on vähän ehkä suttus, niin teillä aseet kädessä ja kovasti ammutaan ja joka biisissä vähän tulitetaan ja tulee maailmantuho ja ihmiskunta loppuu hyvin väkivaltaisesti. Mä käytin tuolla Helsingin Shooting Clubilla teidän kanssa kokeilemassa, että pysyykö se ase oikeasti kädessä. Katsotaan vähän minkälaista meininkiä siellä oli. Mitäs Mika luulet, kun sä tollas kestäpohenkisessä takissa painelet tonne radalle, niin miten suun suhtaudutaan? Varmaan hyvin asiallisesti. Ihan ensimmäinen asia on sormi pois liipasimelta. Sormi on liipasinkaaren yläpuolella suorana. Ja vasta kun tähtäimet on taulussa ja tiedetään, että nyt menee ainakin sinne päin, sit sormi liipasimelle. Asetta kuljetettaessa edelleen se kohteliain malli on tämä. Piippu alaspäin, otatte aseen käteen, sormi pois liipasimelta, kiinnitätte sen lippaa ja viritätte aseen, alatte ampumaan. Piippu on koko ajan tauluille päin. Alareunaan näillä aseilla. No niin, mistä? Uskotaanko tota testaa? Ehdottomasti. 4-4 mallu. Seuraavana vuorossa vähän vielä isompaa kaliberia. Mitäs sieltä on tulossa? Me lippulaiva Desert Eagle 50 Action Express. Tehoja enemmän kuin tarpeeksi. Toimintatapa on lähempänä rynnäkkökivääriä kuin puoliautomaattipistoolia. Tuntuu nenä on telos asti sit paukusta. Uskotaanko tuolla meikä ampua? No en mä tiedä. Kyllä. Jos sä oot mennyt space shottiin lintsillä, niin kyllä se varmaan. Mitä Sarkki, jos sais bassoon tollaset potkut, niin vois olla aika miehekäs soundi. Voi vittu joo, täytyy rupea kehittelemään tällaista. Mä lähden saman tien musamaailmaan tästä. Huomasta, mä rupesin ajattelemaan sitä laukasemista. Vittu toi on kova. Siinä lähtee kyllä paskat housuun. Thank you.
Toihan on niinku singola ampus. Se katsotaan, kuka veti korkeimmat pisteet ja kuka joutuu tarjoamaan kaljat. Tämmöisestä ei kyllä sovittu mitään. Oli ihan puhetta tossa. Täällä on nämä muu Magnum 44:n. No meni jo. Jumala. Tauluun. Mäkin sain ne tauluun näköjään. Sullakin on täydellisesti mikään paikka. Ampumiset on ammuttu, ulkona ollaan, pojilla on taulut kainalossa. Onko nyt semmoinen olo, että vähän niinku taiteilija, kun on itse tehty taulu? No vähintäänkin. Mahtava kokemus. Sulla, Arkki, oli aika mittava toi saavutusten määrä siinä, että suurin osa, lähes kaikki kudit maaliin. Päätyykö tää juhlapaikalle taka yläpuolelle? Kyllä mä tämän seinälle ihan ehdottomasti. Tää oli niin helvetin hyvä kokemus. Luuleeko, Mika, tulee bändin sisällä nyt jonkinlaista tämmöistä hierarkia-ongelmaa? Sä oot kuitenkin armeijan käynyt, hän on tollanen kieltäytyjä monessakin suhteessa ja ammut huono. Ei, mutta nyt mä ainakin tiedän, että kenelle mä en alan vittuilee tässä bändissä enää. Siinä oli hiukan ampumismeininki. Miten on mahdollista, että sä et ole koskenut ikinä aseisiin ja sä ammuit noin hyvin? Niin. Kerrot totuus. Luonnonlahjakkuus. Dominokeksiä ansiosta. Niin. Se on toi olut ja dominokeksit, kun pitää miehen niin niin kunnossa. Käden vakana ja silmän tarkkana. Hei, mutta hypätään tosta takas musaan, jos tää on vähän arka-aihe selkeästi tää ampuminen. Ainakin Luttiselle. Aikoinaan muutama vuosi sitten, silloin vielä Radio Mafia, Flamingin showssa, Metalliliitossa, teidän biisi kiellettiin. Mikä tää juttu oli? Voitko? Tää on siis pelkästään sen Yleisradion MOT-ohjelman ansiosta. Siitä tuli, se ei ollut, ne kielsi tämän nyrkillä tapettavan huoran soittamisen. Sitä ei niinku mitään virallista kieltoa siellä annettu, mutta annettiin ymmärtää, kuka siellä nyt vastaakin näistä biiseistä, että tätä biisiä ei tarvitse kyseisessä ohjelmassa sieltä soittaa. Sieltä tuli vähän motkotusta. Niin, sieltä tuli motkotusta. Tällaista ei vissiin hirveän usein Suomessa tapahdu. No ei varmasti, mutta se oli, siis muutenkin siitä tuli kaiken maailman ihme paskaa meidän niskaan. Muun muassa Sokos-ketju ei suostunut levittämään meidän CD:tä. Nummi-rokki ei päästy soittamaan, vaikka siellä oli kyllä kaikkia muita black metal-bändejä, niin nyh, ei päästy Nummi-rokkiin. Kaikkea niin kuin tämmöistä turhapäiväistä skeidaa siitä tuli niskaan, mutta täällä ollaan edelleenkin. Meillä on siis, onhan meillä ollut vaikka kaiken maailman ihmejuttuja yritetty sensuroida ja haukuttu siksi ja haukuttu täksi, mutta no joo, me ollaan aina vaan vahvempana tultu takaisin. Loppupeleissä voisi kiittää MOT-ohjelmaa siitä, että me saatiin aika hyvin julkisuutta kumminkin sen asian puolesta ja se kääntyi meidän eduksi. Se hyvin pitkälti se asia. Totta, että se kääntyi meidän eduksi. Että haistakaa vittu. Näillä terveisillä ensimmäisen live-biisi Impeet Nazariin. Armageddon Death Squad tältä levyltä, joten hyvä yleisö Impeet Nazariin livenä tossa Glorian lavalla. Yeah.
siinä oli meidän söpöjä pieniä Impaletin poikia. Herttaisia ennen kaikkea. Te olette aika laajalti maailmallakin soittanut, varmaan enemmän kuin monet tietääkään. Missä kaikkialla te olette pyörinyt? No me ollaan soitettu nytten viimeisin Baltian kiertojen mukaan lukien niin 30 maassa 4 eri mantereella. Ja me ollaan ainut suomalainen bändi, joka on muun muassa soittanut, siis metallibändi, Australiassa, Uudessa-Seelannissa. No Japanissa nyt on käynyt moni muukin, mutta no, periaatteessa meillä ei puutu enää mitään muuta kuin Euroopasta, niin meillä puuttuu Puola. Sitten ehkä jotakin tämmöisiä Bulgaaria vastaavaa, mihin nyt on kyllä muutenkin hankala päästäkin soittaa. Sitten meillä on Etelä-Afrikka, siellä nyt on muutama metallibändi käynyt, sitä me ollaan säädetty pitkä aikaa, että sinne päästäisiin, totta helvetissä sinne täytyy päästä, sitä Etelä-Amerikka on semmoinen mesta, missä ei olla vielä käyty, että sarkofagon kanssa. Kyllä, aivan, se on ollut mahtava. Hei. Mitä toi teidän suosio sillä tavalla, että puhuttiin eilen, kun tässä pidettiin pientä palaveria, niin tämä oli pikkasen myyntiluvuista. Suomessa te myytte tietyllä tavalla kohtuullisen vähän. Päämarkkina-alueet on tuolla Euroopassa. Mitä se keikkojen puolesta tarkoittaa? Te ette varmaan soita mitään semmoista Rockin Rio 250 000 ihmistä keikkoja. Onko se sitten 100 ihmisen, 1000 ihmisen? Mitä? No sanotaanko näin, että Euroopan kiertoen, mikä sisältää 30 keikkaa, niin siellä on huonoimmat on semmoinen 50 ihmistä riippuen klubista ja sitten parhaat on jotakin 450. Joo. Se ihan riippuu, mutta sitten jossakin Meksikossa, missä me ollaan tehty 2 eri rundia jo, niin siellä se oli se 700-1000 ihmistä per keikka, että se vähän riippuu, missä soittaa. Ihan sama palo siellä on jengiä. Ja se on kans, että niin kuin jokaisessa maassa on ne omat kaupunkinsa, missä on ne huonot keikkapaikat. Siellä ei vaan yksinkertaisesti käy jengiä. Minkälaista porukkaa, jos ajattelee, minkälainen on teidän perusfani? Ei meillä ole perusfaneja. Siis ensinnäkin ihmiset, jotka kuuntelee tätä bändiä, on aivan älyttömän fiksuja. Ja toisekseen niin meillä on, se on tämän näiden fiksujen ihmisten, ei se niitä pysty sanomaan, että mikä on perusfani. Mm. Meillä on älyttömästi, meitä kuuntelee HC-jengi myös, punkkarit, normaalit metallin kuuntelijat. No, esimerkiksi me tehtiin viime joulukuussa semmoinen Christmas Fest-rundi, missä oli 9 bändiä yhteensä. Kyllä me erotuttiin sieltä niin kuin aika todella paljon sieltä seasta, että siellä oli kaikki muut oli suunnilleen death metalia tai black metalia, ja sitten kun me tultiin lavalle, niin kyllä meillä oli aivan erilainen soundia. Mutta eroako esimerkiksi maittain fanit? Minkälainen fanikulttuuri teillä on? Jos nyt vertaa vaikka muihin bändeihin, helppo sanoa vaikka Him, tämmöinen palvontamielikin varmaan vähän puuttuu. Ei puutu. Ei puutu, jaha, no se, kerro. No se on vähän pienemmässä mittakaavassa, mutta se ei puutu. No siis on paitsi Suomessa, koska täällä on kaikki skenepoliisit, jotka tulee keikalle arvioimaan sun soittamista ja siellä niinku Suomessa patsas pelee kädet ristissä siellä. Niin, nimenomaan. Suomessa ei niinku, se lähtee siltä pohjalta, että no vittu mennään kattoo, että mikä se on. Totta kai, onhan täälläkin hyvä. No onhan täällä viimeksi tää meidän levyjulkaisu keikka highlightissa oli siis aivan on, loistava. Olis ikinä on, voinut kuvitella, siis että Helsingissä on semmonen meininki torstai-iltana. Siis löytyy hyvää, totta kai. Mutta fanikulttuuria täältäkin, mutta siis toi niinku Suomen saatana skenepoliisi-homma, niin se vituttaa ihan suunnattomasti. Mutta sitten jos puhutaan niin, fanaattisesta faneista, niin me ollaan nähty Espanjassa, Meksikossa, Saksassa on jengiä, joilla on tatuoitu meidän logot, niiden käsiä ja levyn nimiä. Ja kyllä sitä on niinku. Ja se on muutenkin ihan sairaamma. Niinku totta kai se tuntuu hienolta, kun tulee joku tyyppi ja näyttää, että jumalauta, että mä oon vetänyt tatskan niin kuin teidän bändin logoja, että te olette maailman paras bändi. Ja nyt varmaan tämän uuden levyn kannen myötä, niin tätä kaasunaamari pukin päätä tulee näkyä ehkä sitä entistä. Sitä on jo tatuoitu kuulemma. Okay. Hei, näillä eväillä meillä loppuu aika. Teitä päästään uudestaan lavalle. Siellä on viimeisenä biisinä tämän torstain sessions livessä Impel Nazarene ja kappale nimeltä Sattu Saatana, eli Vittu Saatana Suomi. Kiitos. Yeah.
Siinä meni tämän torstain Sessions Live Impaled Nazariin. Huomenna mennään sitten vähän hengellisimmissä merkeissä. Meillä on juttua Jesus-nimisestä vaatemerkistä. Siinä on se hauskaa. Ei varmaan teitä sponsoroa voisi kuvitella. No ei varmaan. Ja toisena juttua meillä on Elvistäkin remiksannut Chunky XL. Eli se perjantai. Mutta näihinkin poikiin liittyen meillä on Nikulan rauta-aika Suomen metallihistoriakirjaa netissä. Muutama omistuskirjoituksella varustettuna arvonnassa. Näistäkin miehistä täällä juttuu sivukaupalla, joten käykää sessios.fi.